Tämä testipäivä polkaistaan täysin ennennäkemättömälle tasolle. Käytössämme on Teknavin historian tehokkain testiajoneuvo. Siis sanoit sä nyt oikeesti, että tässä on päälle 1400 heppaa? 1460. Lähdetäänpä alusta. Vakio Lamborghini Huracan Performante vuosimallia 2019. Alkuperäistä Huracania tehokkaampi versio. Mutta kun tällainen superauto siirretään Finger Motorsin viritystiloihin Ouluun, niin alkaakin tapahtua kummia. Mistä on siis kyse? Toimialat meillä on oikeastaan motorsporttia ja sitten oikeastaan kaikki siihen liittyvä. Ja sitten tehdään alihankintana niin kisatiimeille niin erikoisjohtosarjoja, tietysti kilpa-autoihin. Ja siellä on pieniä teollisuudenkin juttuja, missä on samanlaista vaadittavuutta kuin motorsport-johtosarjoissa. Mutta onko tämä motorsport joku teidän pääjuttu? Ei. Oikeastaan meidän pääjuttu, miten me on se niin kuin visioitu itse, niin on nämä, mitä ei olla vielä niin kuin oikeastaan julkistettu vasta kuin nyt. Että superautoihin sitten halutaan niin kuin viedä tätä osaamista tätä motorsportista ja sitä, eli myymme tunnetta. Aivan. Katos. Mutta päivän päähenkilö on siis Lamborghini. Kerro vähän historiaa, mistä tähän on tultu. Tämmöinen platformihan on aika tunnettu maailmassa, eli V10 VAG-konsernin moottori. Suhteellisen niin kuin, hyvä platformi niin kuin virittää. Aivan. Ja siis hieno auto sille, että tosi kevyt tämä Performante-malli ja niin kuin, muutenkin, että tämä on yksi nopeimmista autoista niin kuin radalla ihan vakio. Niin. Mutta niin kuin, mitä me haluttiin siihen lisätä ne motorsport-ominaisuudet ja sillä tavalla, että se ei ole pelkästään vaan sitten kilpa-auto, vaan tällä voidaan myydä se tunne, niin kuin, että se on superauton kaltainen. Ja niin kuin mä haluan sen sanoa, niin kyllä meidän loppuasiakas on, niin sille myydään tunnetta. On niin kuin kiteytettynä, niin sitä tuli se Finger Motorsi olla. Kehitystyö auton kanssa jatkuu vielä tiiviinä ensi vuoden puolelle. Emme puhu siis vielä valmiista tuotteesta, vaan protomallista. Mutta ainakin Finger Motorsin edellisillan testiajo herätti niitä tunteita ainakin tekijöissä itsessään. Olimme nyt Markun kanssa tosi mielenkiintoisen ajopelin kimpussa. Tämä on Lamborghini Huracan Performante, eli semmoinen kevyempi malli siitä Huracanista. Kuivapaino 1300 kiloa ja nyt mitä tekniikkaa on tullut vähän lisää, niin vähän enemmän. Ja nelivetoinen. Just. Semmoinen lähtökohta. Ja 640 heppaa siellä on niinku vakiona, vaparina. Ja nyt näiden teknisten muutosten jälkeen niin noin 1400 hevosvoimaa tuplatua. Ainoastaan. Ainoastaan sen verran. Just, joo. Eli mehän on nyt lisätty anturointia autoon aika paljonkin tähän. Eli tämä tunnistaa luistokulmankin koko ajan ajossa. Eli, aivan. Ja vaikka on nelivetoinen, niin se suuri juttuhan on juuri, että me voidaan hallita sitä luistoa siinä. Niin, tässä voi lyödä kaasunkin pohjaan, niin se ei lähde käsistä. Joo. Eli mennään ihan siinä pidon rajamailla niin koko ajan ja se huomioi myös, että jos on pieni kitka eli märkää tai muuta, niin se luisto on pienempi ja sitten kun alkaa keli kuivua, niin se antaa vähän enemmän sinne. Ja täytyy vielä nyt muistuttaa, että tämä on todellakin protoauto vielä tässä vaiheessa ja ei ole vasta ajettu kuin ihan muutamia kierroksia. Niin. Ajetaan muutama kierros. Pääsit kyllä heti, heti kun mahdollista. Niin protoa käsiksi. Kyllä. Pientä kutinaa on kieltämättä molempien mahan pohjassa. Missä sä olit äsken? Mä olin kättelemässä konemestaria vessassa. Aivan. Nimittäin siis sanoit sä nyt oikeesti, että tässä on päälle 1400 heppaa? 1460. Käsittämätön laite. Hyvät katsojat, Teknavin kautta aikain on voimakkain. Kyllä, ja rajuin. Väline on tässä allamme. Lambo! Mä nielasin kieleni suurin piirtein. Tää pamauttaa satana. Anteeksi Rivo kielen käyttöön, mutta nyt oikeesti nyt saa tulla pyhät sanat pihalle.
Herjetön potku. Tää on rajuin auto, missä oot ikinä ollut. No siis ihan varmasti oota. Tästä rajumpaa et löydä. Tämä ei olekaan sitten ihan normaali testipäivä. Markun eleistäkin huomaa, että nyt täytyy keskittyä. Tällä kelillä, vähällä pidolla sutiminen loppuu vasta reilussa 200. Jarrupaikkakin tulee silmille, kun on liian pitkään kaasulla. Nyt on mestarikin tarkkana. Mitä tälle vielä tehdään ja mitä tälle tarvitsee enää tehdä, mutta se on paukkuja ihan liikaa jo tarpeeksi nytkin jo. Ei tarvitse Teknaviin kyllä enää kovempaa peliä. Tää alkaa olla niin rajoissa, että tää on aivan hulvaton peli. Mun mielestä tämän päivityksen voisi lopettaa jo tähän. Kyllä tässä on ihan... Tää on niinku, et uskaltaa vaan hanaheiti tästä täytyy olla. Joo, tää nousi nyt lämmöt vähän, niin meidän täytyy tehdä jokunen kierros vähän hiljempaa. Aha. 3 rajuman kierroksen jälkeen anturit antoivat signaalin moottorin ohjausyksikölle, että nyt on pienen puhalluksen paikka. Visiitti varikolla on paikallaan. Menikö se menikin? Kato, harvoin meikäläinen on joutunut miettimään suoralle, painako kaasua vai en. Nyt mä mietin, että uskallanko painaa. No, ja joo, tää joo. vaihtaminen, että siitä tulee helppo. No. Koska nyt joutuu pelkää vähän sitä. Hei. Niin on, joo. Niin on. Tehdään se kevääseen mennessä paremmin. Arto muistutti meitä vielä kerran, että herrat, tämä on vasta protomalli. Mutta hyvällä mallilla. Tää on kyllä Oulun pojilta niin hurja näyttö. Tämähän on vielä niinku proto, että varmaan... Tää on vielä se sana. Jos sanoo, että 200 euroa saadaan lisää vielä. Mitä tuo Arto sanoi? Mitä ne meinaa tästä tehdä seuraavaksi tälleen? Päivittää tän vaihdelaatikot, tän alaspäin vaihtamisen. Joo. Mä luulen, että me ollaan meidän historiassa nähty jo kaikki oleellinen. Ei todellakaan. Ei. Ei ole Markun tarvinnut tällä reissulla anoa niitä perinteisiä lisähevosvoimia. Kunhan tämä projekti saadaan loppuunsa, voimme odottaa tästä varsin uniikkilaitetta. Kimmo! Voimmeko jo onnitella? Kyllä, siihen lupaa on. Tämä on aivan mykistävä päivä. Mulla oikeastaan olisi yksi kysymys teille. Niin. Että kykenemmekö myymään tunnetta teidän mielestä? Hei, jos tää on tunnetta, niin ei ole mikään. Se on Teidän tekemisen ja rakkauden riemu tähän touhuun, niin se näkyy vilpittömästi. Team Spirit teillä on hyvä. Sovitaanko, Kimmo, että me vähän seurataan teidän tekemistä tässä tulevina kuukausina ja keväänä? Jos saadaan päivitettyä tämä hyvään kuntoon, niin ehkä jatkamme tai sitten myöhemmin kesällä. Kyllä se käy. Sopiiko ihan vielä muutama kierros? Antakaa. Antakaa palaa. Kiitos. Kiitos.